Mites tää? Mä siis ajattelin olla ihan näin. No sä oot tosi kaunis. Oh. Mites hei muuten? Pitäisikö noin lennot kerätä pois? Mitä suotta? Noniin. No mut sit kaikki alkaa olla valmista. Kohta. Oot sä nyt ihan varma tästä? Hassu. Mä rakastan sua. Ei, mä tarkoitan sun perhettä. Niin. Mut sä tiedät millaisia ne on. Kun niille kertoo, niin yhtäkkiä täällä on puoli virtausta ja hirveä hulapaloa. Se on kyllä totta. Mutta et sä halua pyytää sun äitiä. Me sovittiin, että tää on meidän perhejuttu. Eiks niin? Niinhän me sovittiin. Vaikka kyllä mä nyt totta kai mietin, että Mitä? pitäisikö äitille kertoa. Niin, että me ollaan menossa naimisiin. Niin. Mä just tarkistin, että rahoja ei näy mun tilillä. Kuule ihan sama, ittepä otit virkavapaas. No en minä tiedä, eikä paljon kiinnostakaan. No eikö se Lotta vois sut elättää, jos et kerta töitä löydä? Mä en aio käydä sun kanssa tätä keskustelua joka ikinen kuukausi. Sä maksat Oskusta sen, minkä sovittiin ja sillä hyvä. Moi. Moi. Oliko se iskä? Oli joo. Meillä on pikkusen huono keskusteluyhteys tällä hetkellä. Kieltämättä. Mä en aio haukkua sulle sun isäs, mutta sen mä sanon, että naimisiin on helppo mennä, mutta siihen se helppous sitten jääkin. No niin se siitä. Mitä sulla oli? Jännittääkö sua? Ei. Entä sua? Ei. Mun mielestä tää on mahtava idea. Niin, no jos kysyt äidiltä, niin ei oo. No ethän sä kysy. No en todellakaan alkanut sanoa siinä tilanteessa yhtään mitään. Äidistä on tullut tuon eron myötä jotenkin Pettynyt. vihanen. Ja ihan suotta. Okei, niillä ei isänkaan nyt sit onnistunut, mutta kun meillä on kaikki niin hyvin, että mä en edes ymmärrä, mikä tässä voisi mennä pieleen. Kato moi, ootteko te matkalla? Täh? Okei. No joo, kiva kun soitit. Tsemppii sinne. Moi. Aapolassa on mun auto mökkipihaan. Ne vedää nyt Kikan kanssa jotain hinauspalvelua, eli... Ei. Niin. Moi. Auta mua, Osku, sä oot meidän ainoa toivo. Okei. Tuu meille ja tuo sun joku 15 vuotta täyttänyt kaveri mukanas. Kysy vaikka Mariaa. Ei onnistu. Mä näytän sulle yhden jutun. Mitä siellä tapahtuu? Onks pussiraajat? Mä nukuin pommiin vuoden isoimmasta jutusta. Ja nyt on vasta tammikuu. Voitteko te kuvitella? Joo, okei, mutta kai sä pääset tulee. Ai nyt heti vai? Niin. Mistä sä oikein puhut? Mun on pakko kertoa se. Kuka toi on? Ne todistajat tulee ihan just. Okei, olisiko meillä kerrottu tästä vielä kellekään, mutta Vilmalle on ne. Kiitos. No niin. Mä lupasin silleen, että mä kerro kenellekään. Seija on ainoa. No joo, mennään. Aino! Osku! Älä kuuntele. Oi ei. Hei, odottakaa, mihin te olette menossa? Ei me niinkään. Täytyy vielä vaan yksi kakku. Tilaus. Joo, me viedään se yhdessä. Ai vitsi, tekisikin mieli jotain makeata. Mikä kakku se on? Ei sitä saa nähdä. Miksei? Se on semmonen Oi hyvänen aika. salaisuuskakku. Sinä saat. Osku ja sen kaveri tulee ihan kohta. Mulla seuraatilaisuus puolen tunnin kuluttua. Onko se todistajat ihan pakolla? No, jos mä käyn kysyä jotain kadulta. Joo, hyvä, mä tuun mukaan. Hei, et sä mitenkään viittis. Okei, huono idea. Mä soitan Oskulle. Joo. Ei, ettekö te voisi ottaa vielä ihan pari minuuttia? Please, tää olisi tosi tärkeetä. Mä oon pahoillani, mutta teidän täytyy jo varata uusi aika. No niin, nyt se tulee. No niin. Moi! Yllätys. Hei! Moro!
Laitetaan Väinö-syliin. Pitäisikö mun sittenkin vaihtaa tää? Mä pistän tän kylmään. Se kakku kanssa, jos tässä kestää. Väinö tuppa mummin syliin. Ei se mitään. Avioliiton tarkoituksena on perheen perustaminen siihen kuuluvien yhteiseksi parhaaksi sekä yhteiskunnan säilymiseksi. Avioliitto on tarkoitettu pysyväksi, jotta perheen jäsenet voisivat yhdessä luoda onnellisen kodin. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn teiltä, Jani Ilmari Hellenmaa, tahdotteko ottaa tämän Vilma-Sofia Haaviston aviovaimoksenne rakastaaksenne häntä myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn teiltä, Vilma-Sofia Haavisto, tahdotteko ottaa tämän Jani Ilmari Hellenmaan aviomieheksenne rakastaaksenne häntä myötä- ja vastoinkäymisissä? Sitä myös tahdon. Hyvä. Vastattuani näin kumpikin kohdaltanne myöntävästi teille tehtyyn kysymykseen, totean teidät aviopuolisoiksi. Teidät on nyt vihitty avioliittoon. Puolisoina olette keskenään yhdenvertaiset. Osoittakaa avioliitossa toinen toisillenne rakkautta ja keskinäistä luottamusta sekä toimikaa yhdessä perheen hyväksi. Suukko. Jes, nyt pitää mennä. Niin sit mä pyysin Oskua, että jos se voisi tulla jonkun kaverinsa kaatolista. Osku onkin ollut aina mamman pikkuystävä. Hei, kaikki mun kaverit on tällä hetkellä lukkojen takana lukiossa. Mistä tulikin mieleen? Voisitko lainata mulle jotain värikästä pipoa? Mulla ei kyllä varmaan ole, mutta Vilma voisi olla. Saanko mä leikata siihen reijät? Et todellakaan. Vilma. Kun me päivällä nähtiin, niin mä en todellakaan tarkoittanut, että... Ei se mitään. Kyllä mä tiedän. Mä toivon sydämeni pohjasta teille molemmille onnea.